Apua, mä äsken sain soiton Miralta, että mä oon missiossa mukana. Jännittää, mikä tässä tulee. Mä en vieläkään usko siihen. Olen Alena Roots ja yrityksen nimi on Alena Roots Photography. Kuvan lapsia, vastasyntyneitä lapsia. Missio on minulle tosi iso haaste ja mä halusin päästä mun mukavuusalueelta pois. Sen takia mä hankin. Pari vuotta sitten oli yksi hauska tapaus. Mä otin perhekuva vauvan kanssa ja mä laitoin vauvalle valkoisen kapalon. Se on tosi, tosi hieno valkoinen kapalo ja kaikilla muilla perheenjäsenillä oli valkoiset teepaitat. Ja mä saatin sen vauvan äidin syliin ja sitten se vauva kakkas. Ja kakkas vielä niin paljon, että se kapalo on niin kuin... Se meni läpi ja äidin koko tuo valkoinen paita on ihan kakassa ja iskä on kakassa ja kaikki on ihan kakassa. Se oli kyllä hauska. Ja sain just puhelun, jossa kerrottiin, että muut on valittu mukaan missioon. Oh. Siis mulla on niin crazy olo jotenkin. Kaikki on mahdollista. Mun nimi on Ira Juvonen ja mulla on Tunnepolkusi-niminen yritys. Mun 30-vuotissynttäripäivänä mun poikaystävä teki itsemurhan ja se rikkoi mut ihan täysin tosi kauan. Mulla meni aikaa, että mä sain kerättyä itteeni uudelleen. Mä otin lopputilin töistä, koska mä tiesin, että ei musta ole mihinkään. Ja muutin takaisin mun vanhemmille 30-vuotiaana, että se oli aikamoinen perus 30-kriisi. Se on osoittanut mulle sen, että mä en todellakaan halua olla vanhana se ihminen, joka vaan jotenkin katuu kaikkia näitä asioita, mitä ei ole tehnyt. Että mä aion tehdä kaikki, mä aion toteuttaa kaikki mun unelmat. Että ei ole yhtään unelmaa, mitä mä en toteuttaisi. Mä oon siis unelmavalmentaja. Aa, mä kestä! Minut valittiin! Oikeesti! Vitsi, mä oon niin ollut silleen, että mä aivan kohta niinku rupeen itkeen. Tää on niin mahtavaa, tää on niin siistiä. Ja jotenkin samaan aikaan, kun mä uskoin itten ja ajattelin, että kyllä aivan varmasti mä pääsen eteenpäin, niin samaan aikaan joku tuolla takaraivossa oli silleen, että no höpö höpö, niinku et tuu pääsee. Mä oon Matleena Hyytinen ja minun yritys on Liikunnan ilo. Mä oon hyvin päättäväinen, rohkea tänä päivänä. Nykyään myös äiti ja vaimo. Ne on semmoisia tärkeitä juttuja mulla elämässä. Perhe ylipäätään. Mä sain puhelun, että mut on valittu mukaan mission kilpailuun. Ja mun ensitunnelmat on totta kai vaan, mä jännittää, mä oon iloinen, mä oon onnellinen. Ei vitsi, mä oon niin innoissani. Mun nimi on Evelina Järvinen ja mun yrityksen nimi on Evelina Empowerment ja mä autan naisia rakentamaan magneettisen henkilöbrändin, jotta he voi rikkoa jokaisen lasikaton heidän edestään ja edetä rohkeisiin uratekoihin. Eli mun tarina lähtee siitä, että mä erosin pitkästä parisuhteesta 4 vuotta sitten ja me oltiin rakennettu elämää niin, että me oltiin menty naimisiin ja kaiken piti olla hyvin ja seuraava steppi piti olla se, että tulee lapsia ja mä olin käsikirjoittanut mun elämän hyvin valmiiksi ja sit yhtenä iltana niin mun entinen kumppani totesi, että hän ei halua mitään tästä. Siis 1000 hakijan joukosta pääsin. Siis en mä kestä. Mä oon Jonna Kallunki ja mun yritys on Wellness by Jonna. Sitten tuossa 2019-2020 vuonna mietin, että ei vitsi, että mitä mä oikeasti haluan. Ja mä olin siinä hakenut myös aiemmin ammattikorkeeseen. Trajenomiksi, mikä on siinä mielessä vähän huvittavaa, että mä oon tosi huono ollut aina matikassa. Ja silti mä hain sinne monta kertaa, pänttäsin ihan hirveästi ja sitten mä en ikinä päässyt. Niin kuin mietin, kun ne ovet korkeakouluun ei auennut, että no mitä mä sitten teen, mikä se on se mun juttu, niin syttyi se palo liikunta- ja hyvinvointialalle. Mä sain just puhelun ja tiedän siitä, että mä pääsin jatkoon mission kilpailussa. Ja nyt mä pääsin kertoa mun avopuolisolle ja mun perheelle, että mä onnistuin ja mä tein sen. Mä oon Veera Moilanen, mä oon 23-vuotias yrittäjä, hevosharrastaja ja koiraihminen. Ja mun yritys Yksisarvispuoti tarjoaa käsin tehtyjä noita
hevosten satulahuopia ja koirien takkeja. Ja ideana siinä on se, että niissä on niinku kaikkea semmoista pinkkiä, värikkyyttä, röyhelöä, glitteriä, kaikkea semmoista söpöä, vähän ehkä jopa hullua ja sellaista, mitä muut ei oikeastaan niinku tarjoa tällä hetkellä. Liikeidea lähti siitä, kun mä sairastuin 2020 semmoisiin epätyypillisiin kasvojen hermokipukohtauksiin ja mulla oli tosi paljon noita sairaslomapäiviä, milloin mä en pystynyt tekemään yhtään mitään, eli käytännössä makasin siis sängyssä. Ja siinä aikana mä selasin tosi paljon noita eri verkkokauppoja ja inspiroiduin sieltä just niin kuin vaatesuunnittelusta. Mä ajoin siis autoa ja mä huomasin, että tuli puhelu. Mä oon tosiaan missiossa mukana. Ihan hullua, siis ihan hullua. Vitsi, mä oon niin fiiliksissä. Joo, tästä se nyt kuulkaa lähtee. Mun nimi on Henna Kyröjoki ja mun yritys on Agenda Events. Henna on, sanotaanko, määrätietoinen henkilö, hyvin tunteellinen ja herkkä myöskin. Hain mission oikeastaan sen takia, että mä halusin oikeasti saada tämän mun oman yrityksen kasvamaan, saada tunnettavuutta sille ja oikeasti kuinka paljon tapahtuma-alan ammattilaisista on oikeasti hyötyä, kun se potentiaali osataan ottaa irti. Mut kuultais ja nähtäis sillä tavalla, kun mä löysin tapahtuma-alan. Että mä oon oikeasti hyvä jossain. Ja sen takia tää on vienyt mun sydämen ja halusin perustaa oman yrityksen, koska kysyntä on kasvanut ja tutustunut ihan mielettömiin ihmisiin matkan varrella. Et se on ehkä se, että mä en olisi tässä, jos mä en olisi tavannut niin upeita ihmisiä. Mulla on tärkeää se, että ne aidot kohtaamiset. Kun mä näen oikeasti ihmisen, jolla on niin hyvä sydän ja se haluaa tehdä vaikka yhteistyötä aidosta ilosta ja uskosta siihen mun juttuun, en mä pystytä yhdessä tekemään. Niin se on se, mikä on tuonut mut tapahtuma alalle. Mä oon ihan super innoissani lähdössä tähän kilpailuun mukaan. Mä oon nyt viikon hehkunut sisältä ja ulkoa. Ja kaikki ihmettelee, että mikä mulla on ja miksi mä en voi kertoa tätä asiaa. Mä oon Liisa Männikkö ja mun firman nimi on Dynami Fitness, eli Dynami Fit Oy. Mulla on brändi ja mä tuon Suomeen naisten treenivaatteita. Ja mun tarkoituksena on tämmöistä body positivity -vaatteita, värikkäitä. Mun missiona on päihittää I Can I Will, eli olla seuraava suomalainen I Can I Will. Liisa on koulukiusattu. Mä oon muuttanut Venäjältä, kun mä olin 5-vuotias. Mä oon kiusattu venäläisyyden takia. Olen joutunut todistamaan itseäni. Tää on oikeastaan kasvattanut mua siihen, että jos mä haluan jotain, mä meen vaikka seinän lävitten. Mun nimi on Jana. Ja mun sukunimi on Shishkovskaya. Se on vähän hankala suomalaisten lausua, mutta sellainen se on. Ja mun yrityksen nimi siksi on Neoshi Production. Mun yritys tarjoaa produktia, valokuvausta, mahdollisesti tapahtumia. Ja mä sain just puhelinsoiton, että mä oon päässyt missioihin uudelle kaudelle. Mun sydän hakkaa niin paljon. Mä en ehkä käsitä tätä vielä. Mä oon Enni Laukkanen. EL Eventsin yrittäjä ja omistaja. EL Events tarjoaa monipuolisesti tapahtuma-alan eri palveluita. Se on perustettu vasta huhtikuussa, eli matka on tosi alussa. Ja mä koenkin, että mun yritys hakee vielä vähän semmoista omaa uomaansa, että mitä kaikkea mä sillä oikein tuun tekemään, niin mä en oikeastaan itsekään vielä tiedä. Mulla on aika vaikea äitisuhde, ja mä koen, että se on vaikuttanut siihen, kuka mä oon tänä päivänä. Mä oon hyvin nuorena jo joutunut itsenäistymään ja ottaa paljon roolia kotona esimerkiksi niin kuin kodin huolehtimisesta ja kasvaa aikuiseksi aika varhaisessa vaiheessa lapsena. No niin, ja sitten kuule, kerro sun yrityksestä. Mitä mieltä mä oon kilpailijoista, niin meillä on hyvin monenlaisia kilpailijoita. Huomaa ihan selkeästi, että osalla on taas semmoinen selkeä niin kun ymmärrys ja niin kun
tieto siitä, että mitä yrittäjyys vaatii, on ollut ehkä pidemmän aikaa jo yrittäjänä. Ja musta tuntuu, että osalla sitten taas on vähän hakoteille, että mitä yrittäjyys vaatii ja mitä se heidän bisneksen toteuttaminen niin kuin käytännön tasolla oikeasti on ja vaatii. Eniten kasvua kilpailussa tekee mun mielestä Jana, koska jotenkin hänen drive ja sellainen kunnon itsevarmuus tulevaa sieltä niin hyvin esiin, että jotenkin mä veikkaan, että se on hän. Mä jopa tästä päivästä on niin varma, että hän saattaa jopa voittaa koko kilpailu. Mä veikkaan, että näistä, ketä mä mentoroin tässä ensimmäisen päivänä, niin Veera ja Alena jää heikoimmaksi lenkiksi. Ihan siitä syystä, että siellä on semmoista vähän epävarmuutta, eikä välttämättä ihan vähäkään, mutta semmoinen niinku tietämättömyys siitä, mitä vaatii, että sitä rahaa saadaan siihen yritykseen. Innoittelet sun palvelun 160. Niin onko se sun mielestä sen arvosta? No, mä toivon, että sä tästä ymmärrät, että se on pakko nostaa. Sä et voi hinnoitella ittees 160. Se niin kuin ammattitaito ja osaaminen ja vuodet, työvuodet, mitä sä oot tehnyt tän eteen ja kalustot ja kaikki. Niin mä sanoisin, että niin kuin tosta 300 ylöspäin sen on lähettävä. Mun yritys Yksisarvispuoti valmistaa käsin tehtyjä kotimaisia slow fashion tyylisesti koirien Eli mä oon Veera ja mun yritys Yksisarvispuoti valmistaa käsin tehtyjä kotimaisia hevosten satulahuopia ja koirien takkeja. Kaikkea pinkkiä, söpöä, röyhelöä, hörhelöä, kaikkea sellaista vähän erilaista. Kiitos. Pieni muutos. Eli muista, tää on sun lava. Sä oot lavalla, et sä voi aloittaa uudestaan. Joo. Eli niinku tavallaan ei voi sanoa silleen, että hei mä aloitan uudestaan. Me ollaan nyt niinku, jos tuli katsoa sua, eli jos joku teistä mokaa, niin te joudutte tehdä jotain töitä sen eteen, että saatte sieltä jotenkin tai pääsette sieltä pois. Okei. Okay. Moi. Mä oon Liisa Männikkö ja mä edustan Dynami Fitnessiä. Eli Dynami Fit tarjoaa naisten treenivaatteita ja vapaa-ajan vaatteita. Upeita, värikkäitä ja ennen kaikkea kehopositiivisia vaatteita, jotka on mukavia. Ostamalla näitä tuotteita saat energisiä, hyvin istuvia ja itsesi upeaksi. Kiitos. Eli ensimmäinen pitchhouse-kierros on vedetty ja oli oikeasti hyviä ja oli ehkä semmoisia liian hassuja tai meni vähän stand-up-puolelle. Mutta ainoa juttu, mitä mulla jäi vähän ehkä ärsyttämään, oli se, että tämä on kuitenkin kilpailu. Ja me tässä kilpaillaan. Ja jos joku ei pysty ottamaan kritiikkiä vastaan, niin mun mielestä se kyllä näkyy. Ja tässä tilanteessa näkyy se, että yksi kilpailija otti aika itsensä sen, että kun häntä ei ole kehuttu. Eli me kehuttiin toista kilpailijaa, joka oli mun mielestä yksi parhaimmista ja veti tosi hyvän puheen. Mutta sitten tämä Henna oli aika ottanut mun mielestä jotenkin itseään sen palautteen, niin hän otti yhtäkkiä puhelimen keskellä sitä palautenantoa ja alkoi tuijottamaan sitä puhelinta. Mitäköhän se siellä teki, ei tiedetä, mutta se oli mun mielestä aika ikävä kyllä tilanne. Mä olin vähän semmoinen ja noni, please, next. Mutta mä myöskin vastasin mun promoottorille, joka on tällä hetkellä kentällä, ja hän laittoi mulle, että setupit on valmiina, kaikki on kunnossa ja promootio alkaa. Niin sen takia mä olin myöskin puhelimella. Siellä oli muutamia tämmöisiä valmentajia, muun muassa Ira ja Eveliina, niin mä en oikein ihan saanut kiinni konkretian tasolle, että mitä siellä oikein tehdään. Et puhuttiin jotain lapsen mielikuvituksesta ja lasikattojen murskaamisesta, mutta mitä se käytännössä on. Mulla tuli ihan mieleen joku rakennusfirma, jotkut rakennuspalvelut. Veronikan mentoroinnissa mä sain itse asiassa aika paljonkin vinkkejä, ja nyt mulla on
tämmönen fiilis, että mä en edes ties, missä mä aloitan. Jotenka mä en tee tänään yhtään mitään. Meillä on joku tehtävä, mutta me ei tiedetä, mikä se on. Moikka. Hei. Niin kuin äsken päästiin vähän harjoittelemaan noita hissipuheita ja tuli ilmi, että hissipuhe on etenkin yrittäjillä ihan äärettömän tärkeä. Eli nyt sun tehtävä on astua hissiin ja pitää hissipuheet showille. Ja sä voit aloittaa, kun hissi lähtee liikkuu ja luonnollisesti lopetat, kun hissi pysähtyy. Ja ettei tää mene liian helpoksi, niin sä saat pitää hissipuheen englanniksi. No niin, hyvä. Arvasin. Tää oli mun pohja. Great! No niin, ne on hyvä. Ai että, mahtavaa. Saa astu. Okei, okay, selvä. Hello. Hello, nice to meet you, I'm Annie. And Joey, nice to meet you. You're Sam, just right. Yes, thank you. So, I'm Annie, I'm from Hämeenlinna. I'm an event producer, and I love to make great memories and experience for people, so that's why I started my own business. My company is Unicorn Store, Yksi Sarvispuoti, and I made handmade saddle bags for horses and then jackets for dogs, especially small dogs. I was really, really nervous because the first time I did the pitch, I started crying because I failed, so that's why I was so nervous, but I was really happy that I did it in English. It's been amazing. Okay, my company is Agenda Events. I'm organizing events, and I have... Oh my god. It's okay. I have a big team, and... Oh my gosh, I can speak English. Yeah, sorry. Thank you. No? Miten meni? Siis ihan hirveä tilanne, tämä oli siis mun pahin painajainen. Oikeesti? Oli. Voi ei! Mä menin. Siis en mä tiedä, mä näin Joeyn tuossa. Hississä, tai tavallaan me nähtiin, ja siitä iski se tavallaan paniikki, kun me nähtiin, että se on siellä hississä. Ja sitten me tajuttiin, että ei hemmettä, että se puhuu englantia. Että jos me joudutaan pitämään tämä pitch englanniksi, ja siitähän mä niinku jäädyin. Ja sitten kun me ollaan tuossa ahtaassa hississä, toinen kattoo mua. Niin, tää oli siis, tää oli niinku pahin painajainen. Koska mulla on siis, tää on niinku se mun yksi heikkous. Again, I could tell that she was really nervous to speak English and I felt so bad. But she did get across it that she does events and has a team, so that's good to hear. It would have been nice to hear about what types of events that she's organizing, who are clients that she's worked with in the past. Any of those selling points in such a short introduction can really help the person that you're talking to become a bit more interested. Hopefully she can get over the nerves. Siis mä pystyn tuottaa puhetta ja puhua englanniksi näin, mutta silleen, että musta tuntuu, että oli enemmän semmoinen jutustelu, vaan että mä kerron, mitä mä teen, kuka mä oon. Että se ei ollut semmoinen, kun ehkä suomeksi voit paremmin vakuuttaa vielä ihmisiä, että... Okei, mutta hän kuitenkin sai selvää, mitä sä teet. Joo, kyllä mä uskon. Joo, mitä teet, että olisiko se ostanut sulta palvelut? No, en mä usko ton perusteella. En usko, kyllä. Sitten kun hissi vielä liikkuu, niin sitten oot sillä että apua, koska me ollaan perille, ja sitten niinku, sit pitää niinku kelata vielä, ja sitten englanniksi. Niin. Mutta menikö hyvin? No kyllä se mun mielestä meni hyvin. No mitä sitten? Joo, olis voinut kyllä sanoa vielä vähän enemmän, mutta niin. Mut toi oli uutta. Mulle yhä edelleen me huomaan sen, että kiirehin. Että mun pitää niinku selkeästi rauhoittua ja ottaa niinku vähän aikaa. Et se on mun semmonen, niinku, että okei, muista hengittää. Ja mä huomaan, että mulla jännittää, niin sit se tulee aina sille. Mut et, joo, se meni tosi hyvä. So your challenge is to do your pitch, but in Finnish. Yeah, great. I don't speak Finnish. So I thought about how terrible that this would be for me if I ever had to try to give
a pitch in a different language. And so I would have rode the elevator completely silent or tried to work my way through a bunch of moikas and heys and yos. So unfortunately, I wish I could even give you a broken version of this in Finnish, but just don't speak the language. Hi. I just wanted to make sure that I had an opportunity to come and say thank you for sharing your companies with me. I didn't want to be the bad guy in the elevator as he walked away, but just some, you know, friendly tips from someone who listens to pitches all the time. You know, there's a very short amount of time that you get with someone before their attention span goes away. So it's really cool if you can kind of talk about what you're doing in a very succinct manner. I know it was so hard to do it in English, so thank you. Thank you so much. Yeah. Toi viimeinen tehtävä, yllätystehtävä, pahin painajainen oikeasti. Siis mä oon alkanut vaan jännittää ja pelottaa ja ohistaa ja kaikkea tää koko homma. Siis jotenkin, kun ei tiedä yhtään mitä on tulossa. Ja mä oon just semmonen ihminen, että mun pitäisi saada tietää kaikki. Mitä tapahtuu, milloin tapahtuu. Ja nyt kun mä en tiedä, niin... Mitä me tehdään? Veikkauksia? Eve, mitä me tehdään? Myydään normaalin tuotteita jossain. Ehkä Espalla. Myydään. Ehkä. Ehkä? Mikä sun veikkaus on? No veikkaan sitä normaalia, mutta sitten... Mutta voidaanko mennä sinne uusi? No näin mä ajattelin ekaa, että niin. Olisi joku tällainen.